Se hyppäsi niinku tosi aikaisesti. Nämä nousi hyvin, mutta sitten kun se niinku lähti putoamaan, niin se olisi tullut niinku pidemmällä jo. Niin sit se putosi niin puihin. Joo, kai Juhnu halusi. Ei se ottanut tarpeeksi liittumoja. Ei, ja sit se kato, se lähti niinku... Se ei juossut tarpeeksi niinku pitkälle ja sit hypännyt. Era amarelo. It's probably really crappy to get the chute back. Maybe they didn't see that he didn't make it. Maybe you think he's flying. Because for us it's very easy, but... Mä haluaisin kokeilla viimeistä. Pero minusta päästä on piehtu täältä. How much does it cost to try? Yeah. For tourists, because we are tourists. No, 250. Reaita vai euro? Ei se voi, não pode ser 250. Tá caro assim? O tá R$90 naquele site de R$90. promoção, né? Niin vähän. Paljon? Mas acho que é 150. 90 reaalia. Sanoin, että se on niinku joku alennushinta, joka silloin tällöin ilmaantuu, mutta yleensä se on 150. Tehän se on eurossa yksi. Se on 70. Mä luulen, että siellä kyllä nämä maiskat ja näin. Ei oo. Do you remember Tough in Grenoble? Where we started much it was? considering doing it? Yeah. I think it was 70. Sometimes they open